Moro! Mä oon Joel ja tänään mulla on tarjota sulle aikainen menolippu taivaaseen. Nimittäin tänään me duunataan parmesaaniranut sekä crispy chicken burger. Aloitetaan majoneesista. Tehdään yksinkertainen chili-majoneesi. Tähän ei tarvitse mitään muuta kuin chiliä, majoneesia ja hitusen mustapippuria. Sitten pilkotaan nämä chilit, eli vedetään ihan viipaleeksi ja sen jälkeen hiendotetaan ne vasta. Tässä kannattaa olla varovainen, ettei vedä sormia mukaan. Siirretään ne tänne kuppiin. Näpsäkästi. Chilit on pulhossa. Sen jälkeen pistetään majoneesia sinne semmonen pari desiä. Silmämääräisesti kun kattoo, niin pari desiä ois tossa noin. Sitten vaan sekoitellaan tää dippi ja laitetaan jääkaappiin se hetkeksi hautumaan. Seuraavaksi tehdään nämä parmesanin ranskalaiset, eli aloitetaan pesemällä perunat, leikataan ne lohkoiksi, sen jälkeen kulhoa, 2 ruokalusikallista oliiviöljyä, 70 grammaa parmesaanijuustoa, mustapippuria sekä suolaa ja kaikki sekaisin. Perunat on pesty, sen jälkeen aletaan pilkkomaan niitä lohkoiksi. Kuoret voi pitää niissä, ei tehdä liian ohuita eikä tehdä liian paksuja, vaan samankokoisia. Sitten kun nämä perunat on lohkottu, niin aloitetaan oliiviöljystä. Pistetään sitä semmonen noin 2 ruokalusikallista tänne sekaan. Nyt haittaa, jos vähän menee yli tai ali. Parmesaanijuustoa. Sitten tää koko pussi. Eli tommonen 70 grammaa tasan. Se vaan sinne. Pippuri. Omaan maun mukaan voi laittaa. Mun mielestä tätä ei voi kyllä liikaa näissä olla. Vaan sekoitellaan ihan roisisti vaan. Pyöritellään yltä päältään. Seuraavaksi lohkoperunat uuniin. Asteita semmonen 225. Metsä tykkää vähän rapsakammasta. Niin pidetään semmonen 30-40 minuuttia. Mitä siellä. Ja crispy chickenin vuoro. Aloitetaan leikkaamalla kanaa filepihvestä pienempiä paloja. Maustetaan ne. Seuraavaksi kananmunat. Rikotaan näitä pari tohon kulhoon. Maissihiutaleiden vuoro. Maustetaan nämä samoilla mausteilla, mitä maustettiin kanatkin, eli paprika, sipulijauhe ja valkosipulijauhe. Ei liian pieniä eikä liian isoja, vaan just semmoista sopivaa silppua näistä. Sitten tämän jälkeen, kun kaikki on maustettu ja rikottu ja niin edelleen, otetaan kananfileet, pyöräytellään ne täällä kananmunassa. Nopea pyöräytys, näin. Sen jälkeen maissihiutaleiden sekaan. Pyöritellään vielä siellä kunnolla. Sitten vaan uuden kanan kimppu ja tää tehdään kaikille. Kanat menee nyt seuraavaksi uuniin, mutta sitä ennen ihan nopea oliiviöljy spray-suihkaukset tohon maissilastuen päälle. Kanat on nyt uunissa, siellä on astetta 200 astetta. Pidetään tommonen parikymmentä minuuttia. Semmonen kullanrapea väri otetaan niihin. Sillä väliin voidaan pilkkoa muut ainesosat, mitä tulee hamppareitten väliin. Tällä kertaa on salaatti, tomaatti, punasipuli ja suolakurkku. Tällä kertaa oli vähän erilaisempi video, mitä aiemmat on ollut ja oli ihan mukavaa, tosi mukavaa. Joo, sano vaan vittu, että kiitti kun katsoit videon. Kiitos kun katsot videon, kommentoi alas, haluatko lisää tämän tyyppisiä videoita. Chupapi munyanyo, fucking munyanyo. Chupapi.